Sieltä ampuu. Joo, tuolla 8 menee tuolla metriä. kaikana. En jaksa ruveta tuota edes merkkaan tuolla, tuolla Enemy päin. Movement! Tuolla ampuvat jossa. I'm going. Never mind that. 7 meidän lisäksi. Vittu, nyt olisi kyllä sniperillä olisi mahdollista pamauttaa. Niin olisi. Tuota, niin. Niin. Taittavat tänne suuntaan tulla. Ei. Tuossa, tuossa on tuo. Ai. Enemy spotted. Vittu, saisin suoraan päähän ammuttua. No nyt lähti liikkeelle. Oota, me am... Saattavat tulla tänne. Älä ammu on, nyt. Joo, niitä on kaksi. Kaksi joo, niitä on siinä. Marking you safe zone. Taking fire! Mitä vittu se näki miltä? Mm. No niin. Miten se näki miltä oikeesti? Mitä helvettiä? Last chance. Kill or be killed. Olis pitänyt ampua silloin heti alussa. Hyvä. Hyvä. Nyt kyllä ampuu kohta joku ihan jostain muualta. No, kyllä ei siinä äijä ees. Vasemmalla, vasemmalla, vasemmalla. Joo. Niin. Siinä. Joo. Voi jumalauta. Me ei oo yks vihollinen kai, joo. Mm, se on se snipu mikä on sillä sen takana. Se on sillä oikealla. Joo. Siellä. Tää on kyllä paskamainen tää tilanne tässä vastaussa tuo vasta. Siinä. Joo. I'll be watching you. A la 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 lum. A la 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 lum. Lum li lum lum lum. Winner takes it all, din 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 din. Oli tää yksin taas vähän vaikeampaa kuin kahdestaan, mutta kyllä siihen taistelit Miika hyvin minun mielestä. Kyllä me pelastin sut sinä ennen paloa. Kyllä, kyllä. Jokaisella on omat roolinsa tuota ja lopussa laitetaan Super Mario kentälle sitten. Ei, tämähän meni ihan hyvin. Vittu, olin varma, että nyt kuolen, kun loppupanokset siitä konekiväärin. Vittu, kerrankin osuu headshotti, kun se jää paikalleen siihen. Mm.